Kiitos ja hyvää huomenta. Nimeni on tosiaan Tom Degerman, mä toimin Maija Turun projektijohtajana tällä hetkellä. Toiminut myöskin paljon myyntijohtajana ja kohdannut näitä ongelmia ja ongelmia valtion tukien kanssa tässä myyntiurani aikana useastikin, eli tämä aihe on varsin tuttu. Kiitoksia, mutta sain kutsun tänne. Tämä on erittäin mielenkiintoinen, oli hyviä puheenvuoroja tuossa. Jos katsotaan hieman ensin tätä telakkateollisuuden kehitystä tässä viime vuosien aikana, niin huomataan tietenkin, että telakoiden lukumäärä on pienentynyt huomattavasti näin maanlaajuisesti, että meillä on nykyään noin 350 toimivaa telakkaa, ja parhaimmillaan ennen tätä finanssikriisiä niitä oli noin 1000 kunta, ja tietenkin niitä tuli sitten vielä, mutta yleisesti ottaen voi sanoa, että normaali rahtilaivojen tilaustasohan, sehän pieneni huomattavasti montakin vuotta, ja eikä vieläkään oikein toipunut entisilleen. Ja tietenkin meillä Euroopassa on ollut etu siitä, että me ollaan tehty aina näitä hyvin monimutkaisia laivoja ja suuria laivoja ja lähinnä matkustajalaivoja sitten, tai sitten offshore-laivoja tai sitten näitä harmaita laivoja, siis laivastolaivoja. Aasian uhka on se, mikä meitä nyt puhuttaa, ja lähinnä Kiinan uhka tällä alalla. Aasia on tehnyt, tai aasialaiset ovat tehnyt montakin eri yritystä tälle matkustalaivamarkkinoille. Muun muassa eteläkorealaiset ovat sen tehnyt, STX, tietenkin ne omisti meidät jossain vaiheessa. Samsung yritti tosissaan kehittää matkustalaivadivisioonaa, mutta luopui siitä sitten. Ja sitten ehkä surullisin esimerkki on Mitsubishi, mikä on 3 eri kertaa yrittänyt matkustalaivamarkkinoille, siis risteilylaivamarkkinoille, sinne suuremmin kyllä onnistumatta. Lähinnä laivoja on syntynyt, mutta taloudellinen tulos on ollut erittäin heikko. Ja tällä haavaan ne ovat luopuneet siitä ajatuksesta. Tietenkin nyt on kaikki toisin. Eli tämä Made in China 2025-ohjelma, mitä jo mainittiin tässä, se on hyvin määrätietoinen. Se osaltaan sisältää myöskin laivarakennusta, nimenomaan korkean teknologian laivoja, ja siihen kuuluu tietenkin isot matkustajalaivat. Laiva, niin kuin me ymmärrämme tämän ohjelman, niin se sisältää huomattavaa tukea näille telakoille. Me puhutaan 4 isosta valtiojohtoisista tai osittain ainakin valtio-omisteisesta telakkaryhmästä, mitkä satsaa tähän. Ja tietenkin kaikki tämmöiset mielenkiintoiset mausteet, teollisuusvakoilu ja jopa meidän saksalaisen sisätelakan niin kuin suorastaan kopiointia yhteen paikkaan Kiinassa on. Siitä on myös sitten todisteita tai ainakin viitteitä. Netistä löytyy hyviä kuvia, mitä se jo syntyy sinne. Eli tämä on tämän päivän tilanne. Se on, kiinalaiset toimivat erittäin määrätietoisesti, aloittavat pienistä laivoista, ovat tehneet nyt kauppoja vuodesta 2017 lähtien tämmöisistä Expedition Cruise -laivoista, siirtyen sitten isompiin ja monimutkaisimpiin laivoihin, ja vuonna 2025 tullaan epäilemättä näkemään ainakin rakenteella olevia isoja risteilylaivoja, siis nimenomaan niitä, mitä me teemme täällä Suomessa, tai jopa niin, että joku niistä on jo luovutettu. Eli minkä takia sitten kiinalaiset ovat niin kärkkäitä tulemaan meidän markkinoille, jos näin niin kuin itsekkäästi sanoa, niin kyse on tietenkin raha. Eihän tästä mistään muusta ole kysymys, ja bisneksestä. Matkustalaiva buumi on ollut nyt vireillä monta vuotta jo, eli siis tilauksia tulee koko ajan, ne viimeisten tietojen mukaan jopa 2026 tullaan, on nyt jo siis näitä todellisia tilauksia,
Ja eurooppalaisten telakoiden tilauskanta ylittää esimerkiksi kiinalaisten telakoiden tilauskannan rahassa mitattuna kirkkaasti tällä hetkellä. Eli se on tietenkin se syy. Ja niin kuin mä sanoin, rahtilaivojen tilauskanta ei oikein vielä toipunut sitten finanssikriisin, vaikkapa niin kuin yleisesti ottaen niin kuin talous on tietenkin ollut nousussa tässä jo hyvinkin monta vuotta. Ja jos katsoo nyt ihan niin kuin viimeisimmät tilaukset, tässä on lista niistä, niin täällä nyt ei kovin monta Meyer Groupin tilausta ole, mutta se johtuu kyllä osittain myöskin siitä, että me edellisessä alussa tehtiin aika paljon kauppoja. Mutta täällä nyt näkyy ne kolme alinta ovat kiinalaisia pienen luokan risteilijöitä, eli voisi sanoa, että suunnitelmassa ollaan ja tulevat pysymään tässä suunnitelmassa. No onko se sitten niin vaarallista? On. Nimittäin historia näyttää, että kun laivatyypin ovi tavallaan sulkeutuu eurooppalaisilta, niin paluuta ei ole. Se ovi toimii vain toisen suuntaan. Eli mainio esimerkki on matkustajalautat. Me ollaan varmaan kaikki matkustettu, tai toivottavasti me ollaan kaikki matkustettu Viking Linen ja Tallinkin lautolla täällä. Ne on osittain Suomessa tehty, osittain Euroopassa tehty kuitenkin. Ja voi sanoa, että meillähän oli markkinat hallussamme vielä 2000-luvun alussa, niin kuin tuosta näkyy, niin jopa 100% tilauskannasta oli eurooppalaista. Tänä päivänä kaikkien toisin. Eurooppalaisilla on enää 20% tilauskannasta, ja se on siirtymässä, mä voisin sanoa, lähestulkoon 100% kiinalaisille tai sitten ehkä vietnamilaisille, jos on jotain vähän niin kuin helpompia, yksinkertaisempia laivoja. Eli tätä rataa niin ei voida jatkaa ainakaan isojen matkustalaivojen kohdalla. Meillä on hyvä esimerkki tästä kilpailuasetelmasta. Tämä on Viking Racen niin kutsuttu sisälaiva, se nyt ei ole ihan sisälaiva, se on vähän suurempi, mikä on tilattu nyt Kiinasta Xiamenin telakalta. Ja me tehtiin siis, tai luovutettiin Viking Race 2013, ja nämä hinnat ovat julkisia, että se ei mitään, ja ainakin Viking Racen kohdalla mä tiedän, että tämä on totta, koska mä olin silloin myyntijohtajana, olen myynyt tämän laivan. Siis hinta oli 240 miljoonaa ja bruttorekisteritonni, mikä on volyymimitta laivoille, oli 57 700. Ja nyt tämä vähän suurempi sisälaiva niin on 10% suurempi ja se luovutetaan 7 vuotta myöhemmin ja kuitenkin sen hinta on 33% alhaisempi kuin Viking Racen hinta. Jos vaan miettii, että mikä meidän hinta olisi ollut, niin tällä laivalla niin se olisi alkanut kolmasella hyvinkin. Eli tässä voi sanoa, että niin kuin materiaalit saa ostettua ja ehkä vähän lisää, mutta se on sitten siinä. Tiedän kyllä, että tämä on kontroversiaali niin kuin kauppa siinä mielessä, että tässä on paljon suomalaisia yrityksiä mukana toimittamassa tavaraa sinne. Mä saan vaan tarkoittaa sen, että nuo materiaalihinnat ovat ehkä sama luokka tai korkeampi kuin se olisi niin kuin Turun telakan ostamina, ja kuitenkin pystytään sitten tarjoamaan tämmöistä hintaa. Matkustalaivoissa vielä ristelylaivoissa on tilanne hieman eri vielä. Eurooppalaisilla telakoilla meillä on noin 90% markkinoista, eli kiinalaisilla ja muilla on about 10%, mutta tilanne on tietenkin muuttumassa ja niin kuin nyt tuossa näkyy, niin tässähän on melkoinen tämmöinen, ei nyt monopoli eikä duopoli, mutta kuitenkin kaksi ryhmää Euroopassa, kun hallitsee tätä tilannetta. Eli Meyer Group, mihin me nyt kuulutaan, ja sitten tämä Fincantieri Chantiers de l'Atlantique yhteenliittymä. Jos sitten katsoo tätä kapasiteetin kehitystä tulevaisuudessa tai tulevaisuuteen, niin ehkä olette kuulleet, että mekin ollaan
Turussa investoimassa aika paljon ja nostamassa kapasiteettia. Ja syy tähän on tietenkin se, että me ollaan reagoitu tähän markkinoiden imuun. Eli kun kerran on tämmöinen buumi, niin siihen pitää sitten reagoida. Meidän kasvu on kuitenkin aika pientä ollut verrattuna nyt muihin eurooppalaisiin telakoihin, esimerkiksi nyt sitten Fincantierin ja Châtiers de l'Atlantiquein. Ja todella pientä, jos vertaa siihen, mitä nyt Kiinassa tapahtuu. Eli niin kuin taisin mainita, niin 4 isoa telakkarypästä, ne on investoinut nyt siihen malliin, että vuonna 2025 niiden yhteenlaskettu kapasiteetti on sitten 2/3 Meyer-yhtymän, Meyer Groupin kapasiteetista. Ja jos sitten trendi hinnoissa on sama kuin mitä matkustajalla autoissa, niin todella tiukkaa tulee olemaan, varsinkin jos tämä risteilybuumi ja matkustamisen buumi ja risteilylaivojen tilausbuumi tulee laantumaan. Eli silloin on tosi tiukka paikka, ja silloin meille Suomessa ja Euroopassa niin on äärimmäisen tärkeää, että me puhutaan nimenomaan ja pystymme tekemään kaupat jollakin tavalla sit tämmöisellä samoilla ehdoilla. Muuten tästä tulee kyllä käymään huonosti. Ja tässä voi niin kuin vielä suomalaistenkin kannata, tai lähinnä sanoa, että jopa Euroopan unionin sisällä olisi hyvin tärkeää, että käydään samalla ehdolla, koska nämä muut, Fincantier ja Châtiers de l'Atlantique, ovat valtio-omisteisia, valtiojohteisia yrityksiä. Eli siinä mielessä tilanne on kimurantti. Totta kai me yritämme parhaamme tämän kustannuskilpailukyvyn kautta, ja sitten yritämme parhaamme myöskin suojata omaa tietotaitoa, eli know-how protection on niin kuin päivän sana meidän yrityksessä. Eli miten me pystymme sitten olemaan vuotamatta tietoja laivoista kolmansiin maihin ja myöskin meidän tuotantoprosesseista tietenkin, koska molemmat ovat yhtä tärkeitä tässä kilpailussa. Joo, tässä oli kaikki, että mitä mä haluaisin nyt tässä sanoa, että jos on kysyttävä, niin vastaan mieluummin mielelläni. Otetaan siinä vaikka sitten näiden esitysten jälkeen. Joo, sopii mainiosti. Joo, kiitoksia.